Moikka! Teillä on nyt varmaan jo edellisessä jaksossa askartelemamme kartiopäihde päässä. Minä innostuin askartelemaan niin, että teen ylimääräisen Jari Litmasellekin. Tällä kertaa meidän piti askarrella kiitospaita, mutta olen tässä viime päivinä seurannut puolueellista valtamediaa ja olen huolissani siitä, kuinka porukalla on lähtenyt mopo käsistä ja järjenkäyttö unohtunut. Hyvin harvalla on oikeanlaisia suojavarusteita, kun heitellään papaatilla lapsiperheitä. Tässä jaksossa siis keskitymme turvallisuusasioihin. Ilman näköä ei tiedä ketä pelätä, ja kun sanon pelätä, tarkoitan realistisesti suhtautua ja että heitän papaatilla lapsiperhettä. Rajat kiinni! Silmät voit suojata kääntämällä töttörön toisinpäin. Hyvä puoli on myös, että tietyt ihmisryhmät eivät tiedä, oletko etu- vai takaperin, jolloin voit myös yllättää kaikki vähän niin kuin Simo Häyhä silloin, kun minä en ollut talvisodassa. Toinen vaihtoehto suojautua on nopeat lasit. Jos papaatti kuitenkin sattuu räjähtämään sinun eikä lapsiperheen lähellä, niin ensiapuun pätevät tutut 3K:n ohjeet, eli kylmä, koho ja kompressio. Jos raajat ovat auki, niin raajat kiinni! Seuraavassa jaksossa puhumme kansainvälisestä mediahuomiosta. Sen avulla voit myydä mainospaikkoja lakanastasi, mutta kannattaa ottaa huomioon, ettet myy millekään lakupekkamerkille, kuten sukulaku tai minttulaku. Kiitos.